Hei ja tervetuloa uuden tutoriaalin pariin. Tänään me tehdään cross-under-suitset, jotka on siis kuolaimettomat suitset. Ja niissä on turpaosa sellainen niin sanotusti vapaasti säätyvä, eli ne mahtuu sitten tosi monelle eri kokoiselle keppärille. Nämä tutoriaalit on tarkoituksena olla aloittelijoille ja sellaisille ihmisille, jotka ei ole ikinä ennen tehnyt näitä varusteita, niin mä teen aina sen helpoimman, yksinkertaisimman version ja hyvin pelkistetysti, jotta oppisitte, miten se perusversio tehdään ja sitten siitä voi lähteä soveltamaan monimutkaisemmaksi ja hienommaksi. Aloitetaan vaan suoraan. Tämän päivän mallina meillä toimii poju. Mitä materiaaleja me tarvitaan, niin mistä me halutaan tehdä ne suitset. Mä oon valinnut mustan keinonahan ja mikäli vain mahdollista, niin silleen, että se keinonahan toinenkin puoli olisi samanvärinen tai suht samanvärinen kuin mitä se itse keinonahka. Mulla nyt on tässä yksi pätkä, jossa on tällainen tummanharmaa tää toinen puoli, koska tässä mun norminahassa on tällainen hyvin vaalea tää toinen puoli. Tässä on pari kohtaa, jossa tämä nurjapuoli tulee näkyviin, niin sen takia olisi hyvä olla, että se on samanvärinen kuin mitä sitten itse se keinonahan nahkapinta. Tarvitaan 4 kappaletta tällaisia rinkuloita ja rinkulat on hyvä olla samankokoisia, että ne ei sitten mene toistensa läpi. Ja 2 ihan normilukkoa. Tai no lukot ei ole pakolliset, mutta mä teen irrotettavat ohjeet. Niin, mulla on sen takia tuossa nuo lukot. Sitten tietysti perusjuttuja, sakset, kuumaliimaa, kontaktiliimaa, mitä tykkää käyttää, tai sitten neulajalankaa tai ommelkoneen. Ja nämä on itse asiassa aika helpot suitsit loppuviimein tehdä, jotta ne näyttää monimutkaisilta, mutta ne on mun mielestä ainakin helppo tehdä. Mä otan täältä nyt vähän leveämpää keinonahkaa. Yleensä mulla on sentin levyisiä suikaleita, mutta sit mulla on tällaisia 1,5 senttiä leveitä. Ja yleensä sen turpaosan ja otsapannan mä teen sit 1,5 senttiä leveästä. Näiden suitsien tekeminen aloitetaan tekemällä tämä turvan yläosa, eli siis turpahihnaa. 1,5 senttiä leveä hihna suunnilleen, tai miten nyt tykkäättekään. Laitetaan siihen päähän rinkula kiinni. Sitten mä pujotan tänne tätä toista rengasta jo, jotta saadaan mitattua tää turpahihnan yläosa tähän. Eli niin, että molemmilla puolilla nämä rinkulat tulisi suunnilleen tähän suupielen kohtaan. Eli tällainen melko lyhyt pätkä, jossa molemmissa päissä on rinkulat. Ylettyy sitten tämän hepan suupieleen tänne molemmilta puolilta. Ja sitten tehdään tää pään ympäri menevä hihna tälle turpahihnalle, että se sitten pysyy tuossa päässä. Ja tähän otetaan ihan tätä sentin levyistä hihnaa. Laitetaan taas rinkulaan kiinni tänne jatkoksi. Tämä pään ympäri menevä hihna, niin laitetaan pään ympäri täältä korvien takaa, jotta se tulisi tän toisen puolen rinkulaan. Eli täältä renkaasta tänne puolelle. Näin. Siinä on pään ympäri menevä hihna. Sitten tähän tää turpahihnan alaosa ja tavallaan se toimii myös leukahihnana, eli se mistä nämä suitset saa nimensä, se cross-under-osa. Eli se on täällä hevosen pään alla, siis ristissä. Ja sitä varten tosiaan mulla on tätä keinonahkaa, jossa on tummanharmaa toinen puoli. Aloitetaan laittamalla päähän rinkulaa. Näin. Ja sit tää on yleensä helpompi hahmottaa niin, että tämä osa on hevosen päässä. Varsinkin ekaa kertaa kun teette. Eli pujotetaan tämä hihnanpää täältä rinkulasta läpi. Eli rinkulan ulkopuolelta laitetaan tänne sisäpuolelle, vedetään tänne kohti pään alapuolta. Ja katsotaan, että tosiaan tää rinkula jää tähän että nahkapinta on tässä. Ei niin, että tämä nurjapuoli tulisi tähän, koska sitten on vähän ruman näköinen tässä. Eli katsokaa, että nahkapinta tulee tälle puolelle. Tässä kohtaa tapahtuu se cross-under-osio, eli tämä hihnan pää lähtee täältä hevosen pään alle kohti tämän toisen puolen korvaa. Koitan nyt näyttää mahdollisimman hyvin, eli tosiaan tulee täältä pään ali tänne suuntaan. Sitten se menee korvien takaa. Näin korvien takaa ja menee täältä myös ristikkäin pään alle uudelleen. Ja sitten tulee tosiaan pään alta tänne toiselle puolelle jälleen kerran. Ja sitten se laitetaan tästä renkaasta läpi. Ja tällä kertaa niin, että se tulee täältä tosiaan renkaan tavallaan sisäpuolelta tänne ulos. Että nahkapinta taas jää tähän näin. Ja näissä cross-undereissa, niin nämä osat, joihin tulee sitten ohjat kiinni, niin ne jätetään yleensä vähän pidemmiksi. Ei niin, että se rengas on niin tiukalla kuin sen saa, vaan että siinä on muutamasta sentistä maks 5 senttiä
Katsotaan, että se jää siihen ja että tää on niin kuin suht kireellä tää hihna. Ja sitten tälle puolelle lyhennettäisiin tätä, mutta tää on itse asiassa nyt todella täydellisen mittainen, niin laitetaan tälle puolellekin rinkula kiinni. Ja sitten mä yritän selittää teille, että mitä nyt tapahtuu. Meillä oli se hihna, jossa oli yksi rengas päässä. Se menee täältä toisen puolen sivurenkaasta läpi. Kuten nyt näette, niin sehän pääsee täällä liikkumaan. Eli meni tästä renkaasta läpi näin. Pään alla näyttää tältä. Eli se tulee täältä renkaasta. Tässä menee hihna ja se menee ristikkäin tässä pään alla kohti tänne niin kuin missä leukahihna olisi. Sitten tulee tänne korvien taakse. Menee korvien takaa toiselle puolelle. Sitten se myös tästä jatkuu tänne niin kuin leuan alle. Tänne näin. Täällä se on taas ristikkäin. Eli tässä näin. Menee tässä keskellä ristiin ton toisen hihnan kanssa. Tai siis toisen puolen kanssa. Ja jatkuu sitten tästä tänne toisen puolen sivurinkulasta läpi. Ja tännekin laitettiin tämä rengas toiselle puolelle. Eli tää saattaa näyttää tosi monimutkaiselta, mutta kuten näitte, niin se oli helppo ja nopea tehdä. Nämä hihnat menee täällä pään alla tälleen ristikkäin. Mä en tiedä, miten tämän yhtään selkeämmin helpommin voisi selittää. Ymmärrän, että se saattaa olla aika hankala niin kun hahmottaa, että miten tää hihna niin kun täällä on. Mutta sitten kun sen hahmottaa, niin se pitäisi olla aika helppoa niin tajuta, että miten se menee. Sitten tässä kohtaa viimeinen hihna näiden suitsien pohjaan on otsapanta, koska tosiaan mitään erillistä leukahihnaa ei enää tule, koska tämä niin kuin toimii tässä leukahihnana. 1,5 senttiä leveätä hihnaa. Laitetaan se näiden sivuhihnojen ympäri. Eli mä laitan nyt päällimmäiseksi tämän poskihihnan, sitten tämä niin kuin, joka tulee tuolta turvalta ja toimii leukahihnana, se siihen alle. Otsapanta niiden ympärille napakasti. Liimataan tohon. Näin. Ja otsapanta lähtee otsan yli. Katsotaan, että niskan takana tulee hihnat samaan järjestykseen, eli poskihihnojen remmi tulee tähän toisen hihnan päälle. Sitten toiselle puolelle myös otsapanta kiinni ja täälläkin poskiremmi tulee päällimmäiseksi. Ja niin, että nämä remmit ei jää tähän korvan päälle, vaan että ne on napakasti tässä korvan alla molemmilla puolilla. Kiinnitetään siihen. Eli näin. Siellä on otsapanta kiinni ja suitset on valmiit. Okei, meiltä puuttuu ohjat, niin tehdäänpäs nekin. Ja ohjat tulee tosiaan näihin rinkuloihin kiinni. Nämä hihnat, jotka on täältä sivurinkulosta läpi. Mä teen irrotettavat ohjat. Pitkä, tasainen, noin metrin mittainen pätkä keinonahkaa. Laitetaan lukko kiinni molempiin päihin. No niin, täältä löytyy ohjat. Molemmissa päissä on lukot. Sitten vaan kiinni tänne rinkuloihin. Ja nimenomaan ei näihin sivurinkuloihin, vaan tää hihna, joka lähtee tänne pään alle. Sinne ohjat kiinni. Siinä meillä on cross-under-suitset valmiit. Eli nämä on aika nopeat ja loppujen lopuksi yksinkertaiset suitset tehdä, kun vaan tajuaa, että niinku miten tää pään alla oleva turvahihna, leukahihna viritelmä sinne tehdään. Tämän näköiset. Mä laitan näihin vielä koristeet, mutta mä en nyt sitä tälle videolle näytä. Laitan ihan 2 riviä strassia ja mä ompelen siitä niinku strassirivien välistä. Näytin sen paremmin tuossa edellisellä Aasen suitset tutoriaalilla, jos haluatte nähdä. Mutta joo, tässä kohtaa nyt koristelu. Tai vaikka jotain pehmusteet voi laittaa ihan mieltymyksen mukaan. Mutta tällaiset perus simpelit kuollemattomat suitset sivulta näyttää tältä ja pään alla on tosiaan tämä ristissä olevat hihnat. Ja jos tänne pään alle nyt näkyy, niin tässä kohtaahan näkyy nimenomaan toi keinonahan nurjapuoli. Eli näette tässä tämän tumman harmaan verrattuna sitten tänne niin kuin mustaan nahkapintaan. Niin tosiaan tämä kohta on se ja sitten niin kuin nämä sivuhihnat, sivukohdat tässä, missä se nurjapuoli tulee näkyviin. Tokihan tietysti voi tehdä kaksipuoleisesta keinonahasta, eli ompelee 2 keinonahkaa vastakkain, niin sittenhän siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta mä näytän tämän niin kuin yksinkertaisimman version aina näillä tutoriaaleilla. No joo, mä otan nämä suitset nyt pois hepan päästä ja irrotetaan nyt nämä ohjat, niin ne ei sitten siellä häiritse. Ja näissähän nyt ei mitään avattavia solkia ole. Eli täältä näyttää, kun ne on pois hepan päästä. Pään alla oleva remmi on siellä tolleen ristikkäin. Ja tosiaan näissä suitsissa on ihan todella paljon säätövaraa tuossa turvalla, koska nämä pään alla olevat remmit, nehän pääsee siellä täysin liikkumaan. Eli jos teillä on pienempi heppa, niin mä yritän teille nyt näyttää. Tässä on tosiaan otsapanta ja tää on se turvahihna nyt. Ja tässä on nämä, johon ohjat kiinnitetään. Niin
mitä pidemmälle tavallaan vedätte nää, niin tätä saa kiristettyä tosi paljon, jotta turpahihasta tulee ihan todella pieni. Tai sitten voi tehdä isomman, vetää ton niin löysälle, kun nämä sivuremmit tulee. Eli vaikka näin isoksi saa, jos haluaa. Nämä sivut tässä pääsee ihan vapaasti liikkumaan, niin niiden avulla saadaan tuosta turpahihnasta säädettyä sen kokonaan mitä halutaan. Tässä vielä edestä, eli tuolla alla remmit menee tolle ristiin. Siitä tulee nimi Cross Under. No joo, mä nyt toivon, että mä osasin näyttää ja selittää tämän mahdollisimman selkeästi. Mä oon tätä suitsimallia tehnyt vuosia, niin tää on itselle sellainen niin kuin tosi helppo. Ja niin kuin ajattelin, että eihän tässä ole mitään vaikeaa, mutta ymmärrän, että täysin niin kuin aloittelijalle voi olla todella vaikea hahmottaa toi hevosen pään alla ristissä oleva osa. Mutta toivotaan, että kaikki nyt pääsi jyvälle siitä, että miten nämä Cross Under kuolaimettomat suitset tehdään. Tässä lopussa nyt näette klippejä ihan tuosta koristellusta versiosta. Eli tää on tosiaan yksi suitsimalli, minkä suoraan pystyy ostamaan muun verkkokaupasta tai Etsistä, koristeilla tai ilman koristeita. Laitan niihin tosiaan 2 riviä hopeisia strasseja koristeeksi. Heittäkää kommentteihin muita tutoriaaliehdotuksia, minkä varusteen tekemisessä tarvisitte apua, tai onko joku hevosentekovaihe, tai kenties jotain ihan muuta. Mutta jollain tavalla kuitenkin keppihevosiin liittyvää olisi hyvä olla. Niin ehdottakaa ja antakaa myös muita videoideoita. Muistakaa tilata kanava ja tykätä tästä videosta. Arvostan sitä ihan todella paljon. Kiitoksia videon katsomisesta ja ensi videoon. Moi moi!